Hyvä. Tervetuloa taas kuuntelemaan Aikido Unlimited podcastia. Ollaan täällä Helsingin studiolla tänään Mikko ja Sarita. Sarita äsken sanoit, että tosi hyvät fiilikset. Avaappas vähän, että miten tämä nyt on tämän päivän nauhoitus, mistä lähtökohdista ollaan menossa sinne? No siis mehän ollaan nyt, sä saat kohta avata niin kuin alusta alkaen että enemmän, mutta me ollaan nyt viimeisen viikon aikana saatu aika paljon konkreettisesti aikaan sen eteen, että saadaan tämä Aikido Unlimited pystyyn, saadaan verkkokauppaan tuotteet, saadaan sivustoa valmiiksi, niin nyt tuntuu sillai aika kivalta, puhumattakaan siitä, että tänä viikonloppuna on päässyt kokeilemaan taas vähän Aikidon ulkopuolista maailmaa treeneissä voidaan jossain myöhemmässä vaiheessa ottaa siitä enemmän, mutta puhutaan nyt tässä meidän Aikido Unlimitedissä niin, että selitä. Niin, että selitä. Joo, Aikido Unlimited. Ajatushan tässä tietenkin on se, että millä viedä oma harrastus seuraavalle tasolle. Tämä niin perusharrastaminen tuntuu, että se nyt ei välttämättä ihan enää riitä. Tai pitää hakea jotain uutta virikettä siihen. Aina aikaa ajoin tuossa miettiä, että millä tätä pystyisi tekemään ammattimaisesti välttämättä elannoksi tai työksi, mutta silleen kuiten vähän niin kuin liiketoimintamallisena. Ja toisaalta myös tuoda sitä tiettyä vapautta omaan tekemiseen, että on tämmöinen oma konsepti, mitä pystyy lähteen kehittämään. Ei sillä, etteikö noissa seuroissakin pystyy sitä tekemään, mutta se ei ole ehkä semmoinen oma henkilökohtainen projekti, vaan se on sitten tämmöinen, pitää ikävästi olla muiden kanssa tekemisissä, mikä ei tietän näin tämmöisessä yhteisöllisessä lajissa ole kivaa. Niin tämä Aikido Unlimited nyt on vähän siihen vastaan. Ja niin, meillä on tässä pari eri näkökulmaa. Että meillä on ensimmäisenä tulee tietenkin verkkokauppa, missä tulee Tosannon tuotteita. Ollaan saatu sinne järkevä sopimus, että saadaan heidän tuotteita kohtuuhintaan ja päästään niitä myymään omassa verkkokaupassa lähtökohtaisesti Suomeen. Mikä ettei, että miksei jostakin muualtakin, mutta suomalaista aikido-harrastajia enemmän tässä on nyt oma lehmä ojassa, että itse on tykästynyt Tosannon treenipukuihin ja niitä mielellään käyttää, niin millä niitä saisi helpommin. Ja Tosannolta kun tilaa, niin sieltä joutuu aina sitten tullit maksamaan ja verot maksamaan. Ei se nyt sinänsä iso ongelma ole, mutta pieni este. Otetaanko uusi yritys? Onnistuit nyt selittämään, että Aikido Unlimited, koska olet sosiaalisesti rajoittunut, itsekäs ja haluat tuotteita verkkokauppaan. Me ollaan puhuttu aika paljon muutakin. Siis joo, oma projekti, jota on kiva päästä kehittämään, mutta avaa vähän enemmän. Joo, mä siihen tulossa, joo. No, jos pysytään ensin tässä verkkokaupassa, mikä tulee ensin, niin sehän alun perin tuli ajatus, että meillä tulisi harjoitussali Tampereen, nyt kun itse siellä asuu, niin Tampere olisi se kohde, mikä ei sinänsä tällä hetkellä ole se kaikista suurin aikido-tyhjiö Suomessa, mutta en ala muuttamaan tämän perässä jonnekin nyt niin se on valikoitunut sinne paikkakunnalle ja siinä oli ajatus, että meillä olisi hyvin mietitty harjoittelijapolku ja kaikki tukee sitä, että miten harjoittelija pääsee alusta, kun tulee ummikkona salille, haluaa ehkä harrastaa jotain, voi olla ehkä aavistuksen kiinnostunut kamppailulajista, niin hän tulee salille, miten hän pääsee sieltä harrastajaksi. Tämä niin pelkkä sali niin on haastava konsepti saada liiketoiminnallisesti toimivaksi. Niin sitten siihen ajatuksena oli, että siellä voisi olla tämmöinen kahvio mukana, missä kun on junnuja tulee tuomaan vanhempia, niin saa sieltä ryystää kahvia ja treenin päätteeksi junnut saapi ostaa vaikka pillimehun. Mm. Ja sitten ajattelin, että se olisi kiva, että nämä
treenaajat saapi varusteet helposti, niin varustemyymälä ja siitä tuli tämä varustemyymäläpuoli ja tietenkin ne pitää pystyä ostamaan verkkokaupasta ja sitten miettimään siihen, että mistä näitä tuotteita saadaan. Ja itse katsoin kaappia, että toi on paras puku, mikä mulla on, niin siinä lukee Tosando. Niin. Ja aina pitänyt niitä kohtuu hyvinä tuotteina, niin laitoin viestiä, että onnistuisiko tämmöinen malli. Vähän tuli kyselyä, että mikäs juttu, mutta sieltä saatiin sitten sopimus tehtyä heidän kanssa, että saataisiin tuotteita myyntiin. Niin se olisi nyt verkkokauppa ensimmäisenä aukeamassa ja aletaan pikkuhiljaa ottaa ennakkotilauksia vastaan. Katsotaan, miten se lähtee. Niin, se on ensimmäisenä tulossa, mutta se ei ehkä ollut se juuri syy siihen. Mutta ehkä se treenisali on siellä sitten se isompi tai uusi tapa tarjota aikidon harrastusta. Itse olen ollut aina urheiluseuratoiminnassa mukana ja paljon talkoilemassa. Monesti oli laji mikä tahansa, niin se on vähän ongelma, että kuinka saada sinne talkoisiin porukkaa. Siellä on tietyt henkilöt, jotka on aina paikalla ja muut ei, mutta se on ainakin itselle aina vähän epämiellyttävä tilanne lähteä kysymään ihmisiä, että haluaisitko tulla tekemään tämmöistä. Niin ajatukset pystyt harrastamaan ilman suurempia velvoitteita, että saisit vaan ne mukavat jutut. Toki on ihmisiä, jotka tykkää siitä touhusta ja heille pystytään sitä tässäkin konseptissa tarjoamaan, mutta niin. Niin, ja mehän ollaan paljon juteltu siitä, että eikö niin, että tavallaan se sellainen niin kuin harjoittelijalähtöinen ajatustapa ei ole ehkä budolajeissa se kaikkein yleisin. Että se tavallaan tulee niin kuin perinteinen aikidon opetus sellaisesta perinteisestä näkemyksestä, jossa sensei näyttää kerran, näyttää ehkä kaksikin, jos on hyvällä tuulella. Ja sitten jos olet hyvä harjoittelija, saat siitä kiinni. Jos et ole hyvä harjoittelija, et saa siitä vielä tällä 10. kerralla kiinni. Mutta tavallaan sellainen, joka lähtisi enemmän siitä sen harjoittelijan tavoitteista ja kyvykkyyksistä ja niin kuin tukisi sellaista tavoitteellista oppimista yksilötasolla. Joo, eli heitetään kaikki tämmöiset turhat pudoperinteet, tai mitä on pudoperinteitä, mutta japanilaiset kamppailuperinteet, missä siellä pyritään se ego lyttäämään täysin maanrako ja häivyttämään se sillä epämiellyttävällä käytöksellä ja tiukalla hierarkialla, missä sitten opettaja, kun hän on sinut hyväksynyt oppilaaksi, niin hänellä on yksi opetuskeino siinä, että lytätään ja nolataan ja muita tämmöisiä hyviä keinoja saada se ego sieltä pois, niin lähdetään nämä karsimaan pois ja kuohitaan tämä koko laji semmoiseksi kaikille kivaksi touhuksi, mikä on tämmöistä yksilökeskeistä täysin yhteisön arvo romuttavaa minulle kaikki heti harrastukseksi. Tuosta varmaan pitää nyt taas ottaa pikkusen taaksepäin ja karsia siitä ne sipulin uloimmat kuoret ja todeta, että ei ihan noin, vaan tarkoituksena on sellainen niin kuin jokaisen harjoittelijan oman polun tukeminen ja sellainen yksilökeskeinen opetus ja sille harjoittelijalle mahdollisuus seurata edistymistään. Että tavallaan niin kuin ihan samaa aikidoa, mutta ehkä vähän niin kuin eri twistillä siinä opetuksessa, vai mitä? Joo, kyllä. Kyllähän tuossa sinänsä perusjuttu on sama, tai ainakin se on sama, miten itse olen aikidon oppinut. Että mä en ole lähtökohtaisesti ollut semmoinen kaikista autenttisinta ja perinteisintä linjaa hakeva, vaan enemmänkin sitten tämmöinen suomalaiseen kulttuuriin kasvaneena, suomalaista tulkintaa aikidosta oppineena, jota on kokenut, että se on tärkeää. Tai siellä on jotain semmoista arvokasta, mitä
kannattaa lähteä muillekin jakamaan, niin niistä lähtökohdista. Että mulla itsellä on ollut aina hieman vieraita nämä perinteitä hakevat motiivit harrastaa aikidoa. Toki niin kuin lajina sinne kuuluu ne perinteet, mutta itselleni ei ollut koskaan tärkeitä, niin sitten en välttämättä niitä halua niin paljon korostaa kuin joku muu. Ja mulle tämä niin aikido on ehkä ollut semmoinen olemukselta, että se on muuttuva ja kehittyvä ja se pitää muuttua siihen ympäristöön, missä sitä tehdään. Ja se, että sieltä kun löytää sen itselle tärkeän osan, niin sitä pitäisi sitten vaalia ja viedä eteenpäin ja sitä kautta se kehittyy ja karsia niitä vähemmän tärkeitä osia pois. Ne voi olla jollekin muulle tärkeitä, he vievät sitä sitten siihen suuntaan. Mutta niin kuin, nämä, mitä tässä Aikido Unlimitedissä olisi tarkoitus tuoda, niin ne on niitä itselle tärkeitä asioita ja millä pystyy sitä näkökulmaa edistämään mahdollisimman hyvin. Mitä ne sulle tärkeät asiat on? Vähän, mitä niin aikaisemmin jo lyttäsin, niin on tietenkin tämä yhteisöllisyys siellä, mutta sillä kivalla tavalla. Kivaa yhteisöllisyyttä. Niin, kivaa yhteisöllisyyttä, joka toimii omien minua hyödyttävien lähtökohtien mukaan. Niin, joo. Tuosta kun yrittää kasata kokoon sokerihattaramaisesti jonkunnäköisen koherentin ajatuskulun jostain ton keskeltä, niin tavallaan eikö niin, että sellaista yhteisöllisyyttä, mikä tulee sen niin kuin harjoittelijan omista sisäisistä motiiveista, se, että siellä on kiva olla ja on kiva tehdä. Ei niin, että kuuluu tehdä jotain. Joo, toi on varmaan ihan hyvin avattu. Niin, mehän ollaan tästä, miten aikidoa olisi kiva harjoitella ja miten sitä olisi kiva oppia, miten se on kiva opettaa, miten ihmiset kokee sen. Niin ollaan juteltu leireillä, kun ollaan matkusteltu, niin siellä ollaan käyty erilaisia konsepteja läpi ja sitten niitä näkemyksiä, niin toi nyt ehkä on sieltä jonkinnäköinen synteesi, mikä niin sanoin, niin tämä urheiluseuratoiminta itsellä on silleen näyttänyt kohtuu rajoittuneelta tai rajoittavalta, sanotaan vaikka 70-luvulla tai silloin, kun tämä niin urheiluseurajärjestelmä on tullut vahvana, niin siellähän se on ollut niin itsestään selvä, että ihmiset toimii seuroissa yhteisen hyvän eteen. Nykyään tämä meidän kulttuuri on enemmän semmoinen yksilökeskeisempi ja se urheiluseuramalli on vähän jäänyt sieltä yhteisökeskeisemmästä toimintatavasta. Ja kun muu maailma toimii yksilökeskeisesti, niin se urheiluseura toiminnan, että se kehittyisi, niin se ei minun mielestä enää nykymaailmassa toimi niin hyvin kuin se aiemmin on toiminut. Ei sille, etteikö se olisi tärkeä ja sille paikkaansa löytyisi nykyäänkin. Varmasti löytyy, mutta sitten se niin kuin mahdollisuudet kehittää toimintaa uudella tavalla tai uuden näköiseksi, niin se ei välttämättä ole ihan yhtä ketterää kuin sitten tämmöisessä niin kuin, no sanotaan nyt yrittäjä liiketoimintavetoisessa mallissa. Että jos oletetaan, että olisi idea haluttaisiin markkinoida aikidoa enemmän ja siihen olisi erilaisia näkökulmia, että miten se voisi tapahtua, niin urheiluseura, jos se haluaisi sanoa, että olisi tämmöinen konsepti, että me nyt haluttaisiin 10-kertaista meidän markkinointibudjetti, viedäänpä se tuonne hallituksen kokoukseen ja saadaan siitä keskustelua aikaan. Katsotaan, että niin, mitä se vaatisi, meidän pitäisi saada siitä lisää harrastajia moninkertaisesti, että se olisi taloudellisesti kannattavaa. Lähtökohtaisesti markkinointia varmaan saattaisi tuoda sitä porukkaa, mutta okei, sen markkinointi pitäisi vastata se toimintaa myös, niin pitäisi se toimintakin olla myös sen mukaista, mitä se markkinointi on. Okei, lähdetään muokkaamaan sitä myös siihen suuntaan. Sitten meillä on erilaisia intressejä siinä
seurassa. Siellä on kokeneita harrastajia, ohjaajia, joilla on eri näkemys, että ne saisi linjattua samaan suuntaan. Niin en sano, etteikö se voisi onnistua, mutta vaatii ehkä aika paljon työtä. Niin. Meneekö se yksinkertaisesti niin, että kun toimii yrittäjänä ja ottaa itse sen riskin, niin pystyy myös niin kuin tekemään itse sitä omaa näkemystä vastaavia päätöksiä ja lähtemään kokeilemaan niitä. Lähtemään Joo. kokeilemaan niitä sellaisella niin kuin aika matalallakin kynnyksellä. Joo, kyllä mä itse ainakin sen näin yrittäjänä koen, että tosiaan Aikido Unlimited ei ole se, mistä itselle tulee, tai mitä itse teen työksi, vaan on ohjelmistoyrittäjä. Ja sielläkin on ollut se, että haluan tehdä sen näköistä työtä, mihin itsellä on mielenkiinto ja viedä omaa konseptia eteenpäin, niin myös sitten sitä kautta on ehkä se näkemys, että miten haluaisi omaa Aikido-harrastustakin viedä eteenpäin. Ja toihan onneksi niin, toi on se, mistä me ollaan kanssa puhuttu. Että tavallaan se, että pystyy toteuttamaan sellaista niin kuin suunnitelmallista harjoittelijalähtöistä opetusta, niin se vaatii sen, että on niin kuin yhteinen konsepti treeneistä, jota kaikki noudattaa. Ja se on helpompaa tuolla tavalla, kun sä kuvasit, että on yritys, jossa on ohjaajia, jotka saa korvauksen siitä, että ne tulee opettamaan. Niin, siis kyllä mulla ainakin itsellä olisi henkilökohtaisesti hankala vaatia joltakin opettajalta, että sulla on ihan hyvä toi systeemi, mitä vedät, mutta mitä jos mä otan yhteisen kuvan, minkälainen brändi ja tuote me halutaan tästä luoda, niin muuttaisit sinun tapaa ohjata harjoitukset tähän suuntaan. Ja jolloin me saataisiin siitä tämmöinen koherentti ja selkeä polku, niin mulla olisi hankala sen tulla urheiluseuramaailmasta. Mä näen sen arvokkaana, että siellä on erilaisia. Ja eikö niin, että ajatuksena ei ole niin kuin millään tavalla olla aikido-kenttää kova tekijä, vaan pikemminkin niin, että kun tavoitteena on panostaa markkinointiin, pystyy panostamaan markkinointiin, niin se hyödyttää kyllä lähtökohtaisesti koko lajia, jos me saadaan lisää näkyvyyttä. Ainakin se markkinointi pitäisi hyödyttää. Ja toki tämä kokeilu tehdä toisella tavalla asioita, niin se nyt kanssa voi olla sitten sellainen, että hei, meillä on erilaisia vaihtoehtoja tehdä. Ja jos nyt tässä epäonnistuu, niin se on arvokas kokemus sitten kaikille, että tuota kokeiltiin, se ei toiminut. Tai siellä oli jotain, no se voidaan arvioida sitten, miksi se ei toiminut ja kokeilla paremmin. Ja tähän kuulostaa niin kuin aikidokentässä oudolta, mutta eihän meidän tarvitse mennä kuin muihin kamppailulajeihin, niin ei se ollenkaan outoa, että on yritystoimintana pyöritettävä opetusta. Niin. Joskaan ajatuksenahan tuossa oli myös tämän niin urheiluseuran perustaminen tai yhdistyspohjalta, mutta se, että pystyy sen viemään tiettyä linjaa pitkäjänteisesti, niin koen, että siinä on liikaa riskejä, että seuran hallitus tai päätäntävalta kaapataan toiselle näkemykselle, jolloin se ei pysty ottaa semmoista riskiä, että siihen sijoittaisi omia varoja tai omia varoja käytännössä. Omaa rahaa ja aikaa. Niin, että sitä lähtisi uhraamaan urheiluseuratoiminnan puolelta. Toki helpoin vaihtoehto tai helpoin semmoinen yleisesti ehkä hyväksyttävin vaihtoehto, että lähtee viemään omaa näkemystä paikallisissa seuroissa eteenpäin, niin varmaan joku onnistuu siinä ihan hyvin, mutta sitten on myös semmoisia huonoja esimerkkejä, missä on
on ollut hyvin vahva henkilö, joka on tavallaan ollut sen johtohahmo seurassa ja on seurassa toiminut liiketoiminta maailman mallin mukaisesti. Tai ainakin se niin kuin johto on ollut sen mukainen, niin se ei ole välttämättä ollut kaikista toimivin ratkaisu. Tai on aiheuttanut eripuraa ja riitoja siellä, niin se on vähän itse koen, en tiedä vaarallisesti, ainakin epämiellyttäväksi sen, että lähtee tuommoisen yhteiseen toimintaan tuomaan omaa näkemystä liian vahvasti. Ja tavallaan vähän niin kuin erilaisia pelisääntöjä. Niin. Että se sinänsä niin kuin on hyvä, että tuo uusia ideoita, mutta ne pitää olla kaikille yhteiset. Ja se rajoittaa sitä, minkä verran saa niitä omia ideoitaan vietyä eteenpäin. Niin joo, ja toisaalta myös sitten se, että kuinka paljon haluaa omaa aikaa ja omia varoja käyttää siihen, joka ei välttämättä, ei itsestä johtuvista syistä ei etenekään. Yrittämisen hyvänä puolena on se, että siinä kantaa itse sen riskin, että jos ei asiat etene, niin ensimmäinen, jota voi katsoa, on peili. Niin. Sen takia se munkin mielestä on kiehtovaa. Pitääkö meidän avata nyt jotenkin tässä sitä? Se on nyt aika niin kuin selkeästi kertonut, että miksi sä olet perustamassa yrityksen Aikido Unlimited. Ja mun mielestä sieltä tulee niin kuin vahvimpana se, että nimenomaan, että haluaa tuoda pikkusen uudenlaista kulttuuria ja niin kuin haluaa tuoda Aikidoa lajina eri tavalla esille ja haluaa tuoda erilaista opetuskulttuuria Aikidoon. Onko meidän nyt pakko jotenkin avata sitä, että miksi sä et sitten tee sitä yksin? Ei mulla nyt riitä aika tehdä kaikkea yksin. Ja en osaa tehdä kaikkea yksin. Ja sitten kun on idiootteja, jotka uskoo tähän, niin miksi tehdä yksin? Ja saattaa. Niin. Eli toisin sanoen sä haluat nyt kertoa, että koska löytyy herkkäuskoisia treenikavereita, jotka on helposti johdateltavissa mihin tahansa ideoihin, niin miksi ei ottaa sellaista mukaan, jolloin välttyy maksamasta. Miten se menikään, miten sä kauniisti esitit sen? Niin, siis otetaan osakkaita mukaan, että saadaan teetettyä ilmasta työtä. Siinä se tuli aika hyvin kuvatuksi, että miksi mä olen tässä. Omalta puolelta niin mä ehkä sanoisin, että sen niin kuin suunnattoman johdateltavuuden ja herkkäuskoisuuden sijaan mä tarjoisin sitä, että mä oikeasti ihan niin kuin ostan ton ajatuksen konseptista. Me ensin palloteltiin sitä sillä tavalla, että on verenhimoisia yrittäjiä, jotka yrittää hyötyä kaikesta, mutta se ei ole uskottava argumentti. Aikidolla nyt kukaan ei, jos joku haluaa hyötyä ja ansaita toisten niin kuin tekemällä työllä, niin Aikido ei ehkä ole se ensimmäinen toiminta, mitä siihen kannattaa valita. Joo, mutta sitten kun kuitenkin nämä verenhimoiset yrittäjät, niin kuin minä, niin tykkää haasteista ja joku nyt sanoo, että Aikidolla ei voi tehdä rahaa ja ei voi, se ei ole hyvä liiketoimintamalli verenhimoiselle yrittäjälle, niin totta kai se pitää kokeilla. Ja mä oon varmaan sen verran yllätyshullu, että mä lähdin tohon ajatukseen mukaan, että jos kerran muiden kamppailulajien opettaminen onnistuu liiketoimintalähtöisesti ja onnistuu ihan hyvin. Onhan meillä niinku ihan menestyviä kamppailulajisaleja. Ja varsinkin kun ei ole tarkoitus tehdä rahaa, vaan ihan vaan niinku saada se toimimaan. Hyvähän se on, jos siitä jotain rahaakin saa. Ja se, että mahdollistaisi sen, että ihmiset voi ansaita Aikidon opettamisella, että siitä tulee sellainen niinku yksi tapa toimia, niin mun mielestä se on hyvä ajatus. Ja mä oikeasti tykkään tuosta ajatuksesta niin kuin
harjoittelijalähtöisestä opettamisesta ja tavallaan sellaisesta niin kuin näkemyksestä, että pitää lähteä niistä yksilön omista lähtökohdista, omista vahvuuksista, koska se vaan toimii paremmin. Niin, no onhan meillä näissä niin kuin muissakin lajeissa se ei välttämättä ole niin yksilökeskeistä tai yksilölähtöistä opettamista, mutta silti se toimii. Mutta siellä on ehkä lajien imago saattaa olla parempi kuin aikidolla. Totta. Mutta mä itse kun on aikidoa harrastanut ja sitten kokeillut myös menestyvämpiä lajeja, joissa yritysmallinen harjoitussali toimii, mutta se ei ole lähellekään yhtä hauskaa. Tai no, lähelle pääsee, mutta ei ihan yhtä hauskaa. Ei ainakaan yhtä mukavaa, tai siis on fyysisesti epämukavampaa. Niin, ja siellä monesti tulee ajatus, että tämä on tietyille ihmisille tämä on hyvä, mutta massoille tämä ei toimi. Näkee, että aikidolla olisi ehdottomasti sitä niin kuin potentiaalia paljon enemmän. Ja nyt mitä tässä on aikidoa harrastanut ja ollut käytännössä aina seuratoiminnan kehittämisessä mukana. Välttämättä aina taidot ole siinä ollut kaikista parhaat, mutta kuitenkin ollut siinä mukana ja miettimässä sitä, että miten tämä saataisiin aikido sille sen potentiaalia vastaavalle tasolle. Ja siihen ei ole seuratoiminnassa en ole osannut löytää keinoja. Niin. Tämä nyt on minusta kohtuu luonnollinen jatkumo sille, että kun ei osannut seuratoiminnan puolella toimia, niin josko tämä yritystoimintana onnistuisi, että on kuitenkin on perustanut yrityksen, joka toimii. No toki ehkä siinä ala on aavistuksen helpompi. Että sille saattaa nyt olla lähtökohtaisesti enemmän kysyntää. Tai siis sillä on maksavia asiakkaita enemmän. Kysyntää nyt varmaan aikidolle olisi, jos se osattaisi tuoda oikein. Tai näin ainakin uskon, että sille kysyntää olisi. Mutta niin, ajatuksena, että kun seuratoimintaa en osaa, niin ehkä yritystoimintaa osaan paremmin. Ja sitä kautta voisi sitä omaa harrastusta viedä eteenpäin. Siinä mielessähän se oli luontevaa pyytää kaveriksi toinen kyvytön ihminen tähän. Niin, mutta sulla on jo kokemusta sitä yritystoiminnasta ja miten siellä ei kannata toimia. Totta. Se on meriitti sekin, mutta siis niin kuin ihan sillai vakavissa, niin kyllähän yrittäminen, koska se on kevyempää kuin seurat, mitä se mahdollista kevyempää, siis se on ketterämpää. Siinä on tosi paljon asioita, mitkä pitää huomioida, varsinkin niin kuin yrityksen perustamisessa, sit kaikessa siinä aloitusjutussa, niin siinähän on paljon työtä. Me ollaan viimeiset viikot tehty ihan oikeasti työtä, että saadaan tämä kasaan. Niin, ja paljon vielä tekemättä ja jatkuu. Mutta onhan tuossa se taustalla myös, että niin kuin sanoin, tämä kulttuuri on muuttunut. Että aikidoseurat, niin ne kilpailee kuiten yritysten kanssa, joilla se toiminnan taso on sitten se liiketoiminnan kannattavuuden vaatima taso. Ja jos sen haluaa vapaaehtoistyöllä saavuttaa, niin siihen pitäisi löytää sitten niitä keinoja, millä se pystytään saavuttamaan. Mä nyt ainakin itse voi sanoa, että en osaa niin hyvin toimia seurassa, että saisin ihmiset siihen liittymään luomaan semmoista yhteistä toimintaa, että ne alkaisi käyttää omaa aikaa, omia resursseja siihen, että ne veisi sitä toimintaa eteenpäin. Heillä saattaa olla työtä, perhettä tai muuta, mikä niin vie sitä aikaa, että he haluaa harrastaa. Ja harrastus on vaan tämmöinen mukava asia, mistä ei kummallisia ihmisiä. Mistä ei tarvitse paljon efforttia, että sen harrastuksen tarkoitus, että siitä saadaan jotain kivaa siihen arjen rinnalle. Ja se, että sen saisi että heitä on yksi iso osa sinun identiteettiä,
jota sinä haluat viedä eteenpäin. Niitähän muutamia löytyy silloin tällöin, ne saattaa saada jonkun seuran hetken aikaa toimimaan, mutta se on yleensä sitten aika yksittäisten henkilöiden vastuulla siellä kuitenkin. Niin, se vaatii yhteisöllisempää kulttuuria, mitä meitä nykyään. Niin, ja se on silloin urheiluseurojen kulta-aikaan, niin sehän on ollut ihan oikea toimintatapa. Ja siis Japanissahan sen näkee, kun on niin yhteisöllinen kulttuuri. Niin se, mitä sä sanoit siitä, niin siitä, että se niin kun harrastus tai se dojo on kiinteä osa sun elämää ja identiteettiä. Se on yksi niistä isoista asioista, mitä sulla on elämässäsi ja jonka eteen sä teet. Niin. Silloin se toimii. Niin. Kyllähän monet luo siitä urheiluseurassa toimimisesta myös sen oman identiteetin ja kasvattaa sen seuran siihen omaan näkemykseensä pitkän ajan kuluessa. Mutta olemassa olevaan seuraan, okei, totta kai aikaansaava henkilö saa senkin muuttumaan, mutta itse en ole mikään semmoinen sosiaalisesti, en tykkää taivutella toisia omaan näkemykseen tai lähtökohtaisesti kaikki tämmöinen kommunikaatiotilanteet, ne on uuvuttavia, joten totta kai toimin yhteisöllisessä lajissa sitten. Mutta se, että siellä ne seuratoimijat ja haluaisi heidän kanssa sitä niin kuin toimintaa lähteä viemään eteenpäin, niin se vaatisi sosiaalisia taitoja, mitä mulla ei välttämättä ole. Sitä tuntuu aina niin ihan tämmöinen, vaikka tuntee kohtuu hyvin jonkun henkilön, niin lähteä sille soittamaan, että hei, mulla olisi tämmöinen idea, mitä mieltä olet, niin se ei tunnu semmoiselta kivalta. Mulla on helpompi toimintatapa se, että mulla on joku idea, mä lähden sitä kokeilemaan, katson, että kehittyykö se johonkin suuntaan. Sitten kun on itse sitä vakuuttunut, niin sitten saatan sen avata jollekin muulle, että hei, tämmöistä pyöritellyt tässä, onko mitä mieltä? Vähän saa sitä validointia sieltä hyvin pienellä niin kuin otannalla, tai niin, pienellä piirillä sen, että viedä eteenpäin asiaa, pallotella sitä eteenpäin. Ja Sittenhän meillä on omalla mukavuusalueellamme, kun me avataan tätä tähän blogiin, podcastiin. Joo, blogi pitää kirjoittaa vielä. Niin pitää. Mutta miten toi nyt sopii yhteen sen kanssa, haluaa pallotella sitä niin kuin mahdollisimman pienelle porukalle ja sitten lähtee avaamaan sitä podcastissa, että mikä sitä juttu olikaan. No eihän tässä. Meitä on pieni porukka tässä studiossa ja ihan keskenään vaan jutellaan ja kukaan tätä koskaan kuuntelekaan. Niin. Totta. Sen takia tämä tuntuukin niin turvalliselta ja mukavalta. Niin. Ei tarvitse pelätä kuulijoita. Joo. Mutta niin, onhan se, että pitää mennä epämukavuusalueelle ja tähän konseptin yksi suunnitelmapöydässä tullut ajatus esille, niin se pitää viedä muiden tietoisuuteen, jolloin tämä on pakko tehdä. Ja jos tätä ei tee, niin tämä konsepti ei välttämättä toimi. Niin, ja tässä ei varmaan niin kuin nyt mikään muu auta kuin tavallaan niin kuin myydä tätä ajatusta omalla naamalla ja sillä, että tästä puhuu ja kertoo, että tällainen on ja tällaista tehdään. Ja niin, olisi sitten jonkun lainanaama sinne vuokraaminen, niin voisi olla hyvä mahdollisuus. Siitä kannattaisi ehkä maksaa paljonkin. Niin, joo, jos joku nyt haluaa sitä tulla lainanaamaksi, niin jonkinnäköisellä osuudella pääsee ottamaan kaiken vastaan. Saa seistä kaikkien meidän ajatusten takana ja ottaa siitä. No, tai siis edessä. Edessä, niin, ei takana missään tapauksessa, vaan siis edessä. Ja toimia yrityksen kasvoina ja huolehtia somejulkisuudesta ja mitäs kaikkea me hallitaan hyvin. Niin, me hallitaan kaikkia keskinkertaisesti. Ja pitääkö meidän tähän nyt niin kuin avata, että mitä me ollaan oikeasti tekemässä? Siis, mehän ollaan perustamassa harjoittelusalia Tampereelle. Ja ajatuksena on se, että se on niin kuin Aikido Unlimitedin oma sali. Eli ei vuokrata tilaa
kaupungilta tai joltain, vaan ajatuksena on se, että on oikeasti oma tila, joka on Joka remontoitu niin, kivaksi. Ja toki on se vuokratila, niin, kyllä. Niin, mutta että se on siis niin kuin kokonaan omassa hallinnassa, että siellä voi toteuttaa omia ajatuksia, saa siitä kivan, saa siitä sellaisen paikan, missä ihmisten on mukava viettää aikaa, mihin on kiva tulla treenaamaan. Sitten, jotta me saataisiin niitä ihmisiä treenaamaan, niin meillä on hyvät verkkosivut, julkaisemista vaille valmiit. Ne alkaa jopa kohta olla valmiitkin, tai ainakin puolivalmiit. Verkkokauppa alkaa olla julkaisemista vaille valmis. Saadaan tuotannon tuotteita sinne myyntiin, mikä on ihan huippu. Me pystytään myymään niitä pikkusen halvemmalla kuin mitä niitä saisi. Itse asiassa ihan jonkun verrankin halvemmalla, että mitä saisit, kun tilaat itse Japanista ja välttää sen tullihässäkän. Että ei tarvitse mitään muuta kuin tilata ne tuotteet, niin saa ne kotiin kuljetettuna tai voi tulla dojolle sovittamaan ja kokeilemaan, että mitä halusinkaan. Ja sitten meillähän on uusi ajatus, että Tampere ei ole aikidotyhjö, mutta Espoo on. Niin. Ruvetaan pyörittämään siellä aluksi muutamaa treeniä viikossa ja katsotaan, miten se lähtee siellä alkuun. Mutta se vaatii yhteistyötä jonkun espoolaisen kamppailulajiseuran kanssa, joka vuokraisi meille tatamia. Tai niin kuin aikidoseurat toimintaan verrattuna on huomattavasti kalliimpaa. Ei nyt lähtökohtaisesti ei olla kilpailemassa aikidoseurojen kanssa, vaan hankkimassa uutta porukkaa aikidoon. Ja ennemminkin on sitten muut lajit, muut harrastukset, jotka on ne, mistä halutaan saada isompi osa aikidon pariin. Ja ei ehkä myöskään muut kamppailulajit ei välttämättä ole ne suurimmat kilpailijat. Meidän aikidon konsepti on niin paljon erilainen kuin muissa kamppailulajeissa, että pitää vaan ne ihmiset, jotka on kiinnostunut kamppailulajeista, niin heille markkinoida tämän aikidon erityispiirteet, että he osaisivat valita sen. Mutta sitten on myös semmoisia, jotka ei välttämättä ole niin paljon kamppailulajeista kiinnostunut, niin ne saattaisi löytää aikidosta jotain ja sitä kautta ehkä innostua kamppailulajeista. Ja vähänhän tässä on tietenkin tämä niin selkeä polku, mistä sellainen henkilö, joka ei ole aikaisemmin lajia harrastanut, niin pääsisi sille tasolle, että pystyy ottamaan jonkinnäköisen vastuun siitä omasta harrastuksesta. Eli ehkä siinä niin pari ensimmäistä vuotta on se niin suurin kohderyhmä siinä. Mutta myös jossain määrin olen itse miettinyt sitä, että mitä on näitä kehityspolkuja aikidokalla, että kun hän harjoittelee pitkään, niin mitä hän voi siitä saavuttaa. Onko ainoa vaihtoehto se, että olet siellä harjoittelemassa ja saat oman mielenhallinnan kehittymään ja opit ehkä jotain aikidotekniikoita, siinä ymmärrät aikidotekniikoista jotain. Mutta voiko olla esimerkiksi jonkinnäköinen polku, millä päästään aikido-opettajaksi? Se ei välttämättä ole kaikille, se on optimaalinen polku, mutta sitten ehkä myös tämmöinen aikidon toiminnan edistämiseen myös mahdollisuuksia. Että voit olla, perinteisesti on tietysti seuratoimintaa on ollut siellä, mihin voi alkaa myös, että keskittyy siihen, mutta ehkä myös tämmöinen hyvinvointiasiantuntija, onko semmoinen hyvä sana? Ei se ole huono. Ei sellaista sanaa varmaan olemassa, että ei ole huono sana. Niin. Mutta niin, erilaisia, mulla ei ole se vielä hahmottunut, että mitä kaikkea näitä polkuja on, mutta se, että ehkä jossain vaiheessa pystyisi tulemaan tätä harjoittelijan henkilökohtaisista mieltymyksistä, voisi sitä konseptia, mihin lähtee sitä viemään, niin lähtee jo hyvissä ajoin ohjaamaan siihen suuntaan. Tämä on tällainen porttiteoria. Miedoista aineesta vahvempiin. Ensin aloitat aikidon, sitten hurahdat treenaamaan jokaisena päivänä viikossa ja käyt leireillä ja yhtäkkiä sä oot perustanut aikido-yrityksen. Niin. Siitä voi laittaa sellaisen varoittavan esimerkin jopa. Niin. Ei näin. Niin. Valitse mieluummin yksi näistä meidän poluistamme. Niin, yksi polkuhan siltä voi johtaa vaikka johonkin järkevämpään lajiin. Totta. Joo. Alkuhan meillä tuossa niinku uudessa salissa on tämä junioritoiminta, mikä nyt on
aikidossa ehkä vähän alikehittynyt. Liittohan nyt on viime aikoina aika paljon vienyt sitä eteenpäin ja junioritoiminta näkyy, vaikka edessä Aikido-lehdessä sieltä on nostettu hyviä junioritoimintaseuroja ja se kuitenkin luo sitä pohjaa sinne harrastuksen jatkuvuudelle. Ja sitten siinä on myös se Aikidon tietyt arvot, niin ne on aika hyvin kasvatuksellisesti haviteltavia tai semmoisia, mitä vanhemmat ehkä haluaa, että heidän lapset oppivat. Niin siinä mielessä niin junioritoiminta on ehkä helpompi. Ja onhan Aikido aika monipuolista liikuntaa, mutta tuossahan vielä sitten meillä on se junioritoiminta siellä keskiössä, mutta sitten siellä on eri ikäryhmät ja heille sitten se heidän ikäryhmän, mitä siellä halutaan oppia, niin se on oma asiansa ja ei ole ehkä ihan niin Aikido keskeistä, että on myös muita kamppailuoppeja, jotka ei välttämättä ole niin yleisesti Aikidossa tai ainakaan aikuisten kursseilla ei ole opeteltu, niin ne on siellä mukana, että ne, jotka tulee Aikidon tai Aikido Unlimitedin junnuryhmään, niin heillä olisi tarkoitus, että he saavat sieltä kohtuu kattavan kehonkäyttöopin, millä he pystyvät sitten halutessaan jatkamaan esimerkiksi vaikka painiin tai brassijutsuun tai Aikidoon. Älä unohda, Aikido on aina yksi vaihtoehto. Se on yksi vaihtoehto, mutta se ei ole kaikille. Ja Aikido sinänsä kaikki voi harjoitella Aikidoa, mutta se ei ole kaikille. Ja niin, siis tavallaan sehän on yksi asia, minkä yritystoiminta mahdollistaa, on se, että oikeasti panostaa siihen, että niitä treenejä on paljon, koska sitä mietin tuossa äsken, kun puhuit, niin kun puhutaan talkootyöstä, niin tavallaan se niin kuin junnujen ohjaaminen, opettaminen ja sitten peruskurssien vetäminen, aikuisten alkeitten vetäminen, niin sehän on enemmänkin niin kuin työtä kuin sen sun oman aikido-intressin hiomista. Siis toki itse mä tykkään opettaa ja se on mulle ihan aidosti niin kuin intressi, mutta niin kuin sellainen, sä et voi keskittyä siihen omaan hyvään olemiseen, opettaa tavoitteellisesti toisia. Joo. Niin se istuu ehkä paremmin yritystoimintaan kuin seuratoimintaan, koska seuratoimintaan jokainen harrastaja, myös ne ohjaajat, tulee sen oman harrastuksensa vuoksi. Kun taas sitten niin kun ajatuksena on, että nimenomaan annetaan niille harjoittelemaan tuleville uusille ihmisille mahdollisimman hyvät eväät päästä alkuun. Niin, siis seuratoiminta on se seuran jäsenen omaa harrastusta ja yritystoiminta on sitten, että palvellaan sinne tulevia harrastajia. Muiden harrastusta tuetaan mahdollisimman paljon. Seuratoiminnassa on taas se seuran jäsenen, mikä on myös ohjaaja siellä, niin se on hänen harrastustoiminta. Toki seurahan voisi palkata ohjaaja jonkun, joka on siellä palvelemassa jäseniä, mutta en nyt näe ihan heti Aikido-seuraan, että sinne tulisi palkattu henkilö, joka vie sitä jäsenten harrastusta eteenpäin samalla tavalla. Niin ja varsinkaan vetäisi joka ilta junnu-aikidoa ja aloittelevien aikuisten ryhmiä. Joo, toki eihän tämä sinänsä mikään oikeasti liiketoimintaa ole, että sitä tehtäisiin rahaa, että palvellaan harrastajia, vaan se on sitten jostain syystä tämä oma harrastus vain on semmoinen, siinä on tämmöinen jännä twisti, että haluaa harrastaa yrittämistä. Mulla luvattiin tukuittain rahaa, kun mä lähdin tähän mukaan. Onko näkynyt? Ei oo. Niin. Onko tähän hyvä lopettaa? Joo, lopetetaan tähän. Lähdetään reenaan.